Elikkä tervetulosanoitta toivotan tervetulleeksi Karhuseudun nykyisen puheenjohtajan Timo Wallinin, joka virallisesti toivottaa teidät tervetulleeksi Karhuseudun synttäreille. Ole hyvä, Timo. Kiitos, Laisa. Tosiaan täällä valtaosa tietää, kuka mä olen ja niin poispäin. Wallin Timo on mun nimi. Lähinnä tuolla Poliseudulla paremmin tunnetaan MS-sarjasta sisävesilaiva-kipparina. Karhuseudun toiminnoissa on ollut enemmän ja vähemmän aktiivisena yli 15 vuotta. Joskus ihan oikeastikin katsonut sitä asiaa, että niitä, jotka on täällä Karhuseudun yritykset saanut rahoitusta vuosien varrella, niin lähes, jos ei nyt ihan jokainen, niin lähes tulkoon jokainen on myös luonut 1 tai 2 työpaikkaa. Ja sitä ei voi yhtään väheksyä sitä, että hyvin pienellä rahalla erittäin tehokkaasti tämä pieni organisaatio ihan oikeasti luo niitä työpaikkoja. Ja olenkin aina sitä sitten sanonut, että jos olisi joku hana, mistä sitä saataisiin niin 10-kertainen määrä tähän järjestelmään sitä rahaa, niin tulisi 10-kertainen määrä työpaikkoja. Ei mitään, kun tervetuloa kauheasti munkin puolesta. Nyt haluaisin kutsua tänne Ansa Kulmala, joka on Karhuseudun perustajajäseniä ja voi meille varmasti hiukan avata tätä 20-vuotisen taipaleen matkaa tarkemminkin. Tervetuloa, Ansa. Sattumat yleensä on niitä parhaita asioita, mitä tapahtuu. Ja sitten sattumalta silloin 1997 alkutalvesta yhdessä meidän koulutustilaisuudessa maaseutuneuvos Eero Uusitalo kertoi meille, että täältä tulee tämmöinen pomorahoitus, että sitä voidaan lähteä hakemaan. No, sitten pistettiin pystyyn palaveri, Eija ja Markku ja minä. Ja sitten onneksi nämä kyläkehittäjä oli meiltä aika monelta kunnan alueelta silloin mukana ja heihin tietysti heti yhteyttä. Ja no ei mitään, se laitetaan pystyyn ja ruvetaan ilman muuta hakemaan. Oltiin suurin piirtein toukokuun puolessa välissä. Ja ne pomohakemukset piti olla ministeriössä heinäkuun loppuun mennessä. Siellä piti olla kaikki nämä hankkeet yksilöitynä millä haetaan rahoitusta ja sen pohjalta haettiin sitten sitä rahoitusta. Niin oli se aika semmoinen hauska, nopea tapahtuma, kun sitten pistettiin pystyyn tosiaan Karhuseutu ry. Toivottavasti viihdytte ja pidetään hauskaa ja lippu korkeaa. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Kiitos. Osaatko arvata? 2. Joo, vanhempi. Aika lähellä. 6. 6, kyllä, täytti kuule keväällä 6 vuotta. Tuossa joku aika sitten jäseniä ehdottamaan henkilöitä matkan varrelta, kenellä on ollut merkitys Karhuseudun alueen kehittymiseen ja toimintaan. Ja nyt haluamme näitä henkilöitä tässä muistaa Karhuseudun puolesta.